Valmiina matkaan, Sami? Ja nyt ollaan matkalla WCPF:n eli West Coast Playground Festivalille Ruotsiin. Ja haetaan pojat Niilo ja Jeri ja Onni. Heippa Moose! Vähän samalla tavalla kuin usein, mä muistan kun mä kertaan, niin se yllätys, sulla on niin vahva ääni, niin sitä helposti mielessä rakentaa sellaisen kuvan, että Viivin on pakko olla niinku kerrostalon koko. Onni tulee sieltä, pidetään Onni anonyyminä. No sehän tietysti. Ootko valmiina reissuun? Aina. Mikä? Kato! Aika sigma. Hyvä. Mä etinkin näet 100 vuotta, missä ne on. Siellä se on. Siellä on mestari. Ootte sitten katsellut yhtään mitä se porukka tekee siellä? Jep, on se hyvä. Pari videoa nähnyt. Jeri, esittäydy kameralle. Nyt näette ainakin niinku maailman parasta parkouria nyt. Täällä reissulla, täällä on semmosia tyyppejä. Täällä on Onni. Mieti Onni miten sairas runi, jos sä teet Wormgainerin ja triplafullin samaa runia. Eikö se ole ihan aamupuolella? No eihän se on. Länteistä ei puhuta mitään. Ja sit siellä voi olla joku, onko se yksi tupla saidi vaikka sitten? Mä oon suunnitellut ja tulee semmonen sisäänpäin saidi.